Joo. Hyvää aamupäivää kaikille ja arvoisa puheenjohtaja, arvoiset kuulijat. Tähän ilmestyy juuri tämä minun esitelmäni aihe. Jatketaan lantakeskustelua. Eli niin kuin tuossa aiemmin keskustelu alkoikin lannan osalta, hyvin suuri potentiaali ja tästä keskustellaan paljon maailmanlaajuisesti, että kuinka se saataisiin hyödynnettyä. Tuossa ensimmäisessä esitelmässä oli 2, jotain tonnia Euroopan tasolla kierrätys- tai kiertotalousraaka-aineen määrä. Suomessa pelkästään lannan osuus kaikista orgaanisista kiertotalouteen liitetyistä biopohjaisista materiaaleista on noin 80-90%. Ja se tarkoittaa noin 20 miljoonaa tonnia, tai 18-20 miljoonaa tonnia vuositasolla. Kaikki muut orgaaniset mahdolliset sivutuotevirrat on huomattavasti pienempiä, mukaan lukien metsäteollisuuden lietteet ja muun muassa ylijäämänurmet. Suomessa tilanne on kuitenkin sellainen tällä hetkellä, että vain noin 5% tästä lantamäärästä käsitellään jollain tavalla. Pääosin jakeistus on se prosessi, joka on käytössä tilakohtaisesti. Eli nyt puhutaan paikallisesta käsittelystä. Sitten on olemassa Suomessa muutamia toimivia biokaasulaitoksia, joissa myös muutetaan tämä alkuperäisen raaka-aineen ominaisuuksia. Mutta tilanne on se, että päästöt veteen, ilmaan ja maahan on hyvin merkittäviä. Maatilakokoluokassa tämä lannan kierrätys takaisin ravinteina ja lannoitteena peltoon ei ole ainakaan toistaiseksi vielä suuri lakitekninen ongelma tai haaste, koska kun kierrätetään maatila omassa miljöössä tätä ainesta, niin silloin se bakteerikantakin on siellä säilyy paikallisesti. Kyse on kuitenkin orgaanista aineesta. Jo nyt Suomessa suunnitellaan tai suositellaan, että lantajakeiden siirto esimerkiksi maatilojen välillä niin ei olisi kovin toivottavaa, juurikin johtuen tästä bakteerimahdollista siirtymisestä. Lantaa on todellakin paljon tarjolla raaka-aineeksi, mutta sen haaste on se, että se on paikallisesti. Sen tuotanto, sehän tulee tuolta navetasta yleensä, niin on paikallista ja se aiheuttaa sitten, ajatellaan viljelyalueita mahdollisen lannoitekäytön osalta, niin tämmöistä maantieteellistä epätasapainoa ravinnekuormien osalta. Mutta niin kuin aiemmassakin esitelmässä tuli ilmi, niin lannan potentiaali sekä lannoitteena, myöskin energiana ja muina orgaanisena ravinteina on todettu jo aiemmin. Tuohon kiintoaineeseen otan kohta kantaa sitten esitelmän loppupuolella. Mutta olkoon se mikä tahansa se käsittelyteknologia, niin esikäsittely on aina hyvin suuressa roolissa kaikenlaisessa prosessoinnissa ja niin biojalostamoissa kuin tämän tyyppisissä pienemmissäkin yksiköissä, jos mietitään maatilakokoluokkaa. Siihen on tehty tutkimusta ja tuotekehitystä vuosien ajan ja tässä on yksi esimerkki siitä maatilakokoluokan hydrolyysireaktori, jossa pyritään, nyt lannassa on hyvin paljon ligniinipitoista ainetta lehmien ruoan takia. Ja se on erittäin haasteellista käsitellä nopeasti, varsinkin perinteisissä biokaasureaktoreissa. Mutta jos se ligniini pystytään hajoittamaan jonkinlaisella käsittelyllä ja siten
tuottamaan semmoista bakteereille helpommin ravintona olevaa aineesta, niin se nopeuttaa näitä reaktioita. Tässä on esimerkki lämpöhydrolyysistä, joka on toteutettu noin 10 litran reaktorikoolla. Eli tämä on 10 litraa maatilakokoluokkaa. Eli hyvin, hyvin pieni, nopeilla viipymäajoilla, erittäin haastava säätää ja optimoida, mutta automaattisella säädöllä se on todettu onnistuvan. Ja tuossa tuo palkisto kuvaa sitä, että paljonko sen biologinen hapeenkulutus on ollut sen käsiteltävän aineksen ennen ja sitten tämän käsittelyn jälkeen. Ja hyvin tyypillistä näissä koesarjoissa on ollut, että se pystytään nelinkertaistamaan se biohajoavuus tällä mittarilla. Ja tämä ei suoraan, mutta välillisesti vaikuttaa siihen, että jos tällainen aines laitetaan vaikka hapettomiin mädätysolosuhteisiin, niin se huomattavasti nopeammin tulee siellä bakteerien hyödynnettäväksi. Tuossa oli kyseessä siis kiintoaineen hydrolysointi. Tässä taas on kyseessä sitten laaja koesarja, jossa käsitellään sen lannan, tässä on lietelannan nestejae. Eli se, mikä separoinnin jälkeen erottuu tästä lietelannasta. Ja sitä on noin tyypillisesti lietelannassa Suomessa noin 85% sitä koko lantomäärästä. Ja noin 5%, siis massaperustaisesti. Ja noin 15% siitä lietelannasta on sitten sitä kiintoaineesta. Nyt muutamia vuosia ajan on puhuttu paljon tästä kiintoaineen mädätyksestä. Siinä on suuria kaupallisia haasteita sen takia, että tämä kiintoaine sisältää juurikin sen ligniinipitoisia erittäin hitaasti hajoavaa orgaanisen ainesosan, jolloin se tarkoittaa tehokas mädätys vaatisi noin 100 vuorokauden viipymäajan missä tahansa reaktorissa. Nykyisin biokaasulaitoksia perinteisiä ajetaan semmoinen 60-80 vuorokautta, eli sieltä jää sitä potentiaalia hieman hyödyntämättä. Toisaalta tänne nestejakeeseen erottuu jo mekaanisellakin separoinnilla hyvin nopeasti reagoivia orgaanisia ainesosia. Esimerkiksi tällä bioreaktorilla, mikä on tuolla Kempeleessä käytössä ja tuommoisenkin pienen pöntön läpi on mennyt jo nyt vuodessa, niin noin 100 tonnia lietelannan nestejaetta. Ja viipymäaika nimellisteholla ajettaessa on noin 10 vuorokautta, jolloin saavutetaan sama orgaanisen aineen häviämisaste kuin perinteisissä biokaasulaitoksissa, eli noin 8-kertainen nopeus. Ja tämä on yksi tärkeimpiä asioita niin kuin sen kustannustehokkuuden saavuttamisessa, eli pienempiä intensifioituja prosessilaitteita. Toinen asia, mikä biojalostamoissa ja kaikissa prosessointiyksiköissä nousee yleensä esiin, on tämä energian oma käyttö. Paljonko se laitos itsessään tarvitsee energiaa? Mitä korkeammat lämpötilat, sitä enemmän yleensä vaaditaan sitä energiaa. Ja toisaalta tiedetään, että bakteerikannat elää ja voi hyvin jopa alle 20 asteen lämpötiloissa. Tässä prosessilämpötila tässä laitoksessa on plus 30 astetta, paitsi tänä kesänä, jolloin oli huomattavan lämmintä, jolloin lämpötila nousi. Sitten tuli hieman haasteita. Mutta kuitenkin niin viime talvi mentiin plus 30 ja saannot sun muut, eli viipymäajat pysyy hyvinkin hallinnassa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että verrattuna esimerkiksi plus 37 asteen lämpötilaa, niin noin 40% omaa energiankäytön säästöä saavutettiin. Ja tämän tyyppisen laitoksen päätuote on se tyyppipitoinen rejektivesi. Ja tuolla olikin tästä ammoniumin haihtumisesta, niin se pystytään aika helposti välttämään sillä, että sijoitetaan se nestejäis sinne peltoon, jolloin tutkimusten perusteella se häviö sieltä on itse asiassa muutama prosenttiyksikkö luokkaa. Mutta se on helposti, tämän tyyppisen prosessoinnin jälkeen se on erittäin helposti haihtuvaa, eli se sijoitus lannoitus tarvitaan. Automaatio on merkittävässä roolissa pienissä kokoluokassa, koska
maatiloilla ei ole aikaa juurikaan olla bioprosessien asiantuntijana plus sitten huolto plus sitten sen prosessin jatkuva optimointi. Ja päätuote on tosiaan tuo orgaaninen typpilannoite, mutta tässä tapauksessa niin tämän reaktorin tarkoituksena on nimenomaan mineralisoida se typpi. Eli kasvithan käyttää sen epäorgaanisen osan, vaikka puhutaan aina orgaanista ravinteista. Tällainen hapeton märätys aiheuttaa sen parhaimmillaan, että suuri osa siitä kokonaistypestä voidaan muuntaa enempi liukkooseen tai mineralisoida, jolloin se on nopeammin, helpommin kasveille hyödynnettävissä. Sivutuotteena tulee myös metaanipitoista biokaasua, koska tässä on kuitenkin metanogeenit pääroolissa siellä, eli metaanituottajabakteerit. Mutta sitten yksi tuote lisää on tuo ympäristö. Eli tämän tyyppisessä, tämä on nyt yksi osaprosessi, mitä tässä on esitellyt, mutta kokonaisprosessi huomioiden, niin noin 75% orgaanisen aineen vähenemä sinne pellolle tästä tämän lietelannan nestejakeen osalta. Eli se on aina pois sieltä rikkaruohoista ja muusta, jotka vaikeuttaa sen hyötykasvin kasvamista. Ja samalla, kun tähän on jakeistettu, niin noin 40% vähennys fosforipitoisuudessa tämän käsiteltävän jakeen osalta. Eli sen mekaanisella erotuksella jonkun verran jo erottuu se fosfori, riippuen tietenkin separaattorin laadusta ja seulakoosta. Mutta toinen asia on se, että tosiaan kaikki se neste, tai koko se lietelantamäärä ei mene pellolle, vaan tosiaan se 85% vaan. No mihin se loppu menee? Se on kiintoainepitoista. Yksi vaihtoehto on tehdä siitä kuiviketta. Eli nyt Suomessa on alettu herää tässä viime vuonna ehkä tähän lantakuivikkeen käyttöön. USAssa on tehty 70-luvulta lähtien, Euroopassakin useita vuosikymmeniä. Mutta oikeastaan kaikkialla tehdään edelleenkin siten, että otetaan hyvä separaattori, separoidaan se lietelanta ja otetaan suoraan se kuiva-aine tai se kiintojäi, mikä sieltä tulee, niin käyttöön. Silloin se on tuommoista 20, maksimissaan vähän päälle 30% kiintoainepitoisuudeltaan. Ja nyt tässä kuvassa on esimerkki siitä, että kun lähdetään, tuossa on 22% kiintoainepitoisuudelta oleva separoitu lantajae, niin se on erittäin märkää vielä. Mutta sitten kun kuivataan mekaanisesti ja lämmöllä, niin päästään 51 ja testeissä on käytetty myös 92% kuiva-ainepitoisuudelta. Se muuttuu se materiaali täysin erilaiseen muotoon. Se ei haise lannalle, se on helppo käsiteltävä, se ei tallaannu, lehmät tykkää ja niin edelleen. Ja tähän loppuun heitä vielä tyytyväisen loppukäyttäjä. Eli tässä on lumo-lehmä tuolla Kempeleellä maitotilalla ja tuossa on levitettynä päälle 50% kiintoainepitoisuudeltaan. Lehmät tykkää, se on tärkeintä tietenkin, koska tuottavuus nousee. Sitten tosiaan esittelin tässä lyhyen potpurin tästä teknologisesta kehityksestä. On paljon muutakin, voisi tietenkin puhua korkeampien alkoholien valmistuksesta lietelannasta, mutta se on menneen talven lumia ja niin edelleen. Mutta tosiaan niin, tärkeintä on se, että jos paikallisesti käsitellään tätä lietelantaa niin kuin se minun mielestä pitäisi tehdä, koska sen taloudellinen kuljetusetäisyys on alle 10 kilometriä. Täällä puhuttiin 100 kilometristä, niin 10 kilsaa on ehkä semmoinen aika maksimi, mieluummin 5. Ja sillä on erittäin suuri vaikutus siihen, että miten maatalous Suomessa pärjää sekä taloudellisesti että sitten ympäristönäkökulmasta. Kiitos.